Terve! Se olisi kisapäivä sitten edessä. Koitetaan pitää mun höpinät mahdollisimman lyhyinä tällä kertaa, niin pääsette sitten nopeasti vesille. Lourance Eagle Eye Challenge by Jiki Cup vuorossa 23.8. Kilpailuaika 8-20. Viimeiseen tuntiin ei päivitellä tulossivuja ja kisaajan päätteeksi niin pidetään tunnin protestiaika ja sen jälkeen tulokset on valmiina. Tulossivu löytyy predator.fi kautta 153.html. Kilpailukalat: hauki 1 kappale, alamitta 60 senttiä, kuha 2 kappaletta, alamitta 45 senttiä, ahven 5 kappaletta, alamitta 28 senttiä. Sitten jos otetaan tuosta kuvauksesta ihan pikaisesti pieni kertaus. Kaikilla pitäisi olla meidän mittatarrat. Kalasta aina vasen puoli näkyviin. Pää tietysti mittalaudan reunaa vasten. Ahvenesta ei pidetä kiinni ollenkaan. Kuhasta ja hauvesta saa pitää parilla sormella kevyesti. Jos on havaittavissa, että painetaan, kala tullaan varmasti hylkään. Toki jos kala hylätään tai kuva hylätään, kalan saa lisätä uutena kalana uudelleen. Mutta pyritään karsiin sieltä pois niitä, että painettaisiin voimakkaasti kalaa. Eli 2 sormella voi kevyesti päästä ja pyrstöstä pitää hauesta ja kuhasta kiinni. Ahvenesta ei ollenkaan. Ja muistetaan se, kalan vasen kylki tulee näkyä sekä mittalautakuvassa että pönökuvassa. Sekä lisäksi prikka tulee näkyä kummassakin kuvassa. Kuvauksesta ei sen enempää. Tuloskeskukseen, kilpailukeskukseen, millä nimellä nyt sitten mennäänkään. Meidät tavoittaa puhelimitse tai WhatsAppilla numerosta 041 53 59 567. Eli 041 53 59 567. Sitten oikeastaan sen enempää mä en teitä tänään halua pidätellä. Tarkemmat säännöt ja kaikki löytyy Jiki Cupin sivulta www.jikikup.fi. Ja se mitä odotetaan, tämän päivän täkisana. J. C. O. P. E. N. JC Open. Täyttäkää lappuihin ja ei muuta kuin vetoja ja kovasti paljon kaloja ja pitäkää meidät kiireisinä tää päivä. Ei muuta kuin tervetuloa ja tsemppiä päivää. Moro!